Kysymys oli, mitkä ovat lihasta ja luuston tehtävät? Kello on 8:50 tiistai-aamuna. Mulla oli, mitä mä sanoin, 16 kysymystä. Mä oon vastannut yhteen ja toiseen hankkimassa tietoa. Mä mietin, että jos mä nyt teen tässä vaikka, tää palautus oli vasta joskus marraskuussa, mutta kun tää on näin kovin mittava ja laaja tää tehtävä, että jos mä joka päivä vastaan yhteen kysymykseen, niin mä saan tämän määräaikaan tehtyä niin, että mä jotain tästä opinkin ja pystyn sisäistämään. Kohta pitäisi lähteä sinne kauppaan. Laura jo vähän oottelee. Luuston tehtävänä elimistössä on toimia tukirankana, osallistua liikkeisiin, suojata arkoja elimiä sekä osallistua verisolujen muodostamiseen siellä luuytimessä ja kalsiumi- ja fosfaattitasoja ylläpitämiseen. Tämä on meidän suurin kivennäisvarasto. Lihakset sitten osallistuu asennon ylläpitoon. Pelkät luuthan meillä ei pysyisi mitenkään. Pitää olla ne lihakset tukemassa. Ruumiaukkojen toiminnan säätelyyn, esimerkiksi turpavärkki, ruoansulatuskanava ja muiden putkimaisten rakenteiden, eli suolistossa on semmoista aaltomaista liikettä, mikä sitä massaa ajaa eteenpäin kohti ulostuloaukkoa. Vatsaontelo, elinten tukeminen ja suojaaminen. Tässä on esimerkiksi pernaa, maksaa, mitä täällä nyt onkaan. Verenvirtauksen tuottamiseen, sydänlihas. Sitten lämmön tuotanto myöskin, että kun me liikutellaan, niin tuotetaan lämpöä. Siinä. Nyt lähdetään kauppaan. Jääkö Penni tänne talovahdiksi? Jääkö? Jaksatko sä kantaa tää suuren vastuun? Isot koirat on tuolla ulkona tarhassa. Joo. Penni jää talovahdiksi. Kyllä. Tosi pelottava mäyrä koira. Meillä on Pennin kanssa hyviä uutisia. Penni. Vieläkö sä pissaat matoille? Vieläkö sä oot pissannut matolle? Tai sohvaa? Ei oo. Mä sain yhteen videon vinkin. Onpas lähtenyt vainosta vähän karvaa tonne tuoliin, kun se nukkuu tuossa tuolissa. Yhteen videoon sain kommentti Pennin pissaamiseen liittyen, että kokeile etikkavettä, että suihkuttaa niinku vettä, jos saa etikkaa, niin noihin tekstiileihin. Että jollakin oli aika heti auttanut. Ja mun täytyy sanoa, että ei auttanut silleen kerrasta ja heti, että se ei ollut niinku taikasauvalla, olisi kopauttanut siihen ongelmaan. Mutta vähitelle, että tällä hetkellä ei nyt enää, sanotaan, että 2 viikkoa, kun mä suihkin niinku joka aamu ja ilta, että se vaati alussa niinku tiuhaa sitä. Ja vähitellen mä pidensin sitä suihkutusväliä ja sitten se ei ekan kerran kun suihkutin, niin jos en seuraavana päivänä suihkuttanut, niin oli pissamatolla. Mutta kun suihkutin joka aamu ja joka ilta, niin ei ole enää pissoja tullut. Kiitos ihan todella paljon tästä vinkistä. Ja jos jollain muulla on tällaista ongelmaa, niin kyllä mä en tuskalla omalla kokemuksella suositella. Että Pennillä ainakin se oli niinku korvien välissä, että huono tapa kehittynyt. Lähteeköhän taas käyntiin? Mä oon ajanut tällä viimeksi lauantaina. Hyvin lähtö. Mitä sinä mietit, että sinä teet? Kauppaa, joo, ollaan menossa, mutta mistä sä äsken puhuit? Mitä sä meinaat isin kanssa tehdä sit, kun isi tulee? Mä teen isin kanssa lumiukoo. Lumiukoo? Joo. Toistaiseksi vielä keli on tämmönen. Täytyy avata tuota ikkunaa, jotta näkee, että tuleeko tuota autoja. Ei taida tulla. Mitäs kaikkea me nyt ostettiin? Ostettiin vähän herkkuja, meillä on sipsiä ja makkaraa ja perunoita on 4 kiloa. Ja sitten näitä. Tahtotila ostaa lähdevettä isossa pullossa. Pistää tavarat autoon ja sitten lähdetään käymään vielä Lidlistä hakemaan tarjouslimut. Servikolaa, saunan juomaksi. Mä tykkään pillimehusta. Sulle ostettiin pillimehua. Tänään on saunapäivä, eikä vaan? Mä tykkään tämmöistä pillimehua. Joo, laitetaan tavarat nyt tuonne konttiin. Mehän autoon istuu, niin äiti uskaltaa. En autua. Äitin kanssa täällä. Näytäpä sitä sun yksisarvista.
Kyllä jauhelihasta säästetään, mutta lapsi saa tämmösiä. Jeppi Sepulis. Lidlistä sieniä. Perrykolaa ja mä ostin kermaviiliä Assasta, niin tässä on tippiä, kun meillä on niitä sipsejä. Tuli säilykeherneitä ja majoneesia ja kalapullia. Lidlin kalapullot on kyllä oikeasti, ne on ihan hyviä. Nyt tavarat sisään ja syömään jotain. Rupeaa olemaan lounasaika. Tehdään Penni tupatarkastus. Ei näy pissalänttiä. Matossa ja sohva on kunnossa. Ja kun se on niin kiltti tyttö nykyään, Penni, ei täällä ole mitään pissaa enää. Hieno tyttö! Minun arvostus on noussut noin 95%. Kun sä oot niin kiltti nykyään. Joo! Ruokahommissa tänään. Laura söi äsken viikonloppusta makaronilaatikkoa. Se varmaan rupeaa olemaan joku viimeinen päivä, kun tää on tarjolla. Ja mä paistan tässä itselleni. Mä ostin Lidlistä näitä sieniä. Pilkon niitä ja sitten on sipulia, munia, kalapullia. Sitten on tämmöistä säilykehernettä. Tomaattia, kurkku. Semmonen siitä sitten tuli. Tosi herkullisen näköinen. Nämä oli vähän pettymys, nämä herneet, kun avasin sen purki. Että ne ei ollutkaan semmoisia kauniita, semmoisia niin nurmikon vihreitä, vaan ne on ihan tämmöisiä. Enkä se kyllä maistukaan oikein miltä. Tämä on mun lounas. Päivälliseksi sitten kanaa ja riisiä. Melkein unohdin kuvata kokonaan nyt illallisen kanakastiketta ja riisiä kynttilän valossa. Tein vähän dipattavaa tuonne kurkkua ja porkkanaa ja tchatchikitippiä. Aada ei leiponut köksässä sämpyliä tänään, niin tietysti otettiin pöytää sämpylätkin. Lauralla on ihan eri eväät kuin meillä. Ei se syö tämmösiä. Sillä on Patria äitien lihapullaa, kastiketta ja muusia. No sämpylä maistui kyllä. Siskon tekemät sämpylät. Joo, nam nam. Tuo, tää on kiinni puussa. Mikä on kiinni puussa? Tää on kiinni tässä. En ymmärrä. Puu kasvaa siinä maassa. Ai sun takki jäi sinnekin? Joo. Okei. Okay. Meillä on saunailta tänään. Että syttykös. Kattokaa tuota Laura askartelua. Se on tuossa löylykuupassa, tuo ankka oottelee, että sauna lämpee. Kohta voidaan mennä sinne saunaan. Joo. Kiitos sauna. Kiitos. Nää linssit huuruu täällä. Saunakassi matkaa tästä. Onko sun pillimehu tyhjä? Laita sille kassiin se. Autatko vielä tuon äitin limutyölökin kanssa sinne? Samaa kassi. Aada vei jo omansa. Sitten lähetään. Ai aurinko. Hyvä kysymys, niin aurinko taas lähtee. Nukkumaan, joo.
kahvi. Ottiko Salli taas mun sukaa? Kulta-Katriina, tumma paahto. Ollu ihan jees. Mitäs nyt? Salli on semmonen sukkavaras. Tuleepas vähän valoa vuotoa tähän videon näköä. Mitäs sä söit äsken, Laura? Saunajäätelöt. Kyllä, mennäpäs katsoa sitä Salli-hommaa. Missä se Salli on? Katoppas. Noniin, katoppas. Mikä sulla on suussa? Salli, mikä sulla on? Onko kuule... Nää on Aadan sukat. Ei sinä saa ottaa sukkia. Vainuo yhtenä myttynä siinä. Kun sä et oo enää mikään pikkupentu. Sä oot tämmönen valtava honkkelijalkainen. Huolikas sehveri. Sopivan suttunen kuva. Näytän paljon paremmalta, kun ei ole niin tarkka tuo kuva. Kello on... Tulee jo 8:30 näköjään. Mä tässä juon kahvin ja kynttilän valossa. Ja onpa jotenkin ihana. Tykkään kyllä syksystä. Voi tämmöistä tunnelmahässäkkää rupeaa. Eihän tässä nyt joulua ole enää 100 yötä, että reilusti alle 100 on jo. Mä en ole silleen jouluihminen ollut ikinä. Mä niinku tykkään jotain pientä laittaa, mutta en silleen niinku... Sattuu olemaan nimittäin niin, että mulla on syntymäpäivät jouluaattona. Ja sehän ei niinku lapsuudessakaan niinku ollut sitten hirveän kivaa, että sain aamulla jonkun synttärilahjan, mutta ei mulla ole koskaan vietetty syntymäpäiviä, eikä mä oon viettänyt koskaan omia syntymäpäiviäni. Ja mulla on vähän silleen sitten joulussa niinku se, kyllä mä nyt omalle perheelle tietysti, ja jouluruoka on niinku jees, mutta jotenkin mulla on mennyt makuuseen, oman syntymäpäivän vuoksi siitä että mulla ja Jeesuksella synttäri, kaksi kovaa tyyppiä. Hei, kiitos tämän videon katsomisesta ja seuraavaan kertaan, moikka! Ai niin, PS. Jätin alkumusiikit pois. Mä jätin eilenkin. Ja nyt mä jätän kyllä loppumusiikit pois kanssa.